Hei! Ilo nähdä, että täällä on näin paljon väkeä paikalla. On tuttuja ja sitten ihan sellaisia, joita en ole ennen nähnytkään. Kiva, että olet tullut. Tervetuloa. Tervetuloa minunkin puolestani ihan ikään, kokoon ja ulkonäköön katsomatta. Olet Jumalalle tärkeä juuri sinuna, niin kuin minä minuna. Tänään ajattelimme kertoa teille yhden suosikkikertomuksistani Raamatusta. Siinä pieni paimen poika taistelee suurta jättiläistä vastaan. Arvaattekos mikä kertomus se on? Jaahas. Huomasin aika monen miettivän, että se on kertomus Daavidista ja Goljatista. Ihan oikein. Se on hieno ja tuore kertomus tänäkin päivänä. Voisimme oikeastaan kertoa sen kahdesta eri näkökulmasta, niin huomaatte kuinka monipuolinen kertomus se onkaan. Aivan totta. Asettukaa istumaan oikein hyvin ja laittakaa korvat kuulolle, silmät auki, ja sydän oikealle taajuudelle. Nyt se alkaa. Kertomus Daavidista ja Goljatista.